Onko kenelläkään lämpimät kädet? Minulla. Joillakin on, hyvä. Mutta se ei ihan riitä. Niiden pitäisi muuttua ihan kuumiksi niin, että se kuumuus muuttuisi valoksi. Joten nyt pyytäisin, että kaikki voisivat lämmittää käsiään oikein kunnolla. Ja kun minä lasken 3, voidaan avata kädet ja puhaltaa se lämpö tuonne keskelle. 1, 2, 3. Siili. Maailman piikikkäin salapoliisi on saanut ratkaistavakseen 101 yksisarvisen arvoituksen. Siinä! Minne se hävisi? Tänään. Hei. Tänään. Hei! Hei, siellä! Teidän selkänä. Siellä! Te piilottelette niitä. Hei! Ja te! Sinne päin. Hei! Hei! Siellä! Sinäkin vielä! Tänään. Katosiko se? Ei! Siellä! Osaavatko yksisarviset lentää? Ei. Kun ihan selvästi. Ei! Ei kun. Wow. Ihmeellinen omena putosi maan alle. Ja siili seurasi perässä. Ystävät, mikä myrsky! Täällä taitaa alkaa sataa. Tulkaa tänne lähemmäs, kokoonnutaan yhteen myrskyltä suojaan. Katsotaan, ovatko kaikki täällä.